on jo lähellä ja vaikka sään puolesta se ei siltä näytäkään, niin me päätettiin tulla keskustaan ja järjestää jouluarvonta. Mennään katsomaan, mitä kaikkea kivaa ihmiset saa. Hyvää joulumieltä kaikille. Sieltä yksi. Kummallekin. Huivia, Pipo, ja sieltä löytyy Jokerit kiekko, mahtavaa! Tästä kiekko, tästä sulle sitten Pipo ja kaulaliina. Hei, mahtavaa! Onko? Sä saat 2 lippua Jokereiden peliin. Hyvää iloa ja joulua! Yes! Jokerit haluaa, no Jokerit kanssa toivottaa hyvää joulua. Ei muuta kuin sieltä, käsi on. Onnekkaampi. Eikö kummatkin saa ottaa? Ai kummatkin saa. Joo, Jokeri, T-paita tuli ja mitäs sieltä? Kummallekin Jokeri T-paita. Hyvää joulua! Katsotaan, kuka seuraavista onnekkaista saa jotain. Mitä sieltä paljastuu? Jokerit kiekko! Mahtavaa! Tästä sulle Jokerit kiekko ja ei muuta kuin kiitos. Hyvää joulua! Yes. I needed one. So thank you. Making me happy.